Hyvää iltaa, arvoisat webinaariosallistujat, ja tervetuloa tähän tämän iltaiseen webinaariin, jossa meillä on teemana yrityksen arvonmääritys. Täällä paikalla on minun lisäksi, mulla on Kjell Nydahl Vasekista, ja sitten on Anthony Hannus Kristiinan kaupungin elinkeinokeskuksesta, ja itse olen Kari Myllymäki Concordia ja Pietar Saari. Illan asiantuntijana tuossa pääsee ihan hetken kuluttua ääneen Ville Hautala Nuugasta. Ville opastaa meidät läpi tämän arvonmääritysprosessin, siihen liittyvät asiat. Teillä on kaikilla nyt mikki pois päältä, kamerat on pois päältä. Chattiin voi kirjoittaa tässä webinaarin aikana kysymyksiä Villelle, meille tai muuten vaan yleisesti kysymyksiä. Villen esitys tullaan nauhoittamaan ja se on myöhemmin ihan käytössänne myöskin meidän kaikkien kehittämisyhtiöiden nettisivujen kautta, siihen pääsee käsiksi. Esitysmateriaali tulee teille sähköpostitse myöhemmin, eli ei tarvitse nyt ihan kaikkia ehtiä kirjoittaa muistiin niistä Villen esittämistä kuvista. Tänään siis aiheena arvonmääritys. Kjell ja Anthony, onko arvonmääritys tällaisessa omistajanvaihdostilanteessa, onko se oleellinen asia? Kysyykö asiakkaat arvonmäärityksestä? Kyllä ne kysyy, ilman muuta. Se on yksi niistä tärkeimmistä asioista, mikä tulee heti niin kuin aluksi mieleen. Ja kyllä tämä on niin tärkeä asia, että nyt teillä on mahdollisuus kysyä nyt Villeltä kaikki, mikä ei teillä on niin kuin tietoa tällä hetkellä, ja sitten me vaan niin kuin jatketaan tämä prosessi teidän kanssa. Joo, kyllä, että samaa mieltä, että se on, että on ehkä se ensimmäinen kysymys, mitä ne miettii, että mitä on niin kuin yrityksen arvo. Kyllä. Ja kokemuksen mukaan tiedetään, että jos tulee osto mielessä, niin kysymys on, että kuinka toi voi olla noin kallis. Ja sitten jos on myyntimielessä, niin kuinka se voi olla niin halpa? Ehkä tähän saadaan sitten illan keskustelujen myötä vastauksia. Vielä ennen kuin päästään Ville vauhtiin tuossa, niin kahden viikon kuluttua meillä on vielä sitten seuraava webinaari tulossa. Silloin puhutaan verotusasioista omistajanvaihdoksen yhteydessä. Siihen voi jo ilmoittautua. Ilmoittautumislinkit löytyy meidän nettisivuilta, somesta. Tulkaa siihen mukaan, jos myöskin verotusasiat ovat kiinnostuksen kohteenanne. 2 viikkoa sitten puhuttiin sopimuksista. Siitä löytyy materiaalia kehittämisyhtiöiden verkkosivuilta muun muassa. Mut tänään siis arvonmääritys, Ville Hautala Nuuga. Tervetuloa Ville mukaan tähän lähetykseen. Ja olepa hyvä, otas mikit, kuvat, kaikki haltuusi ja lähdetään liikkeelle. Ja tosiaan chattiin kysymykset tässä Villen esityksen aikana, sitten esityksen jälkeen, niin kysymyksiä voi heittää suoraan tässä live-lähetyksessä. Muistakaa silloin ottaa mikki käyttöön ja toivottavasti tulee vilkasta keskustelua. Ole hyvä, Ville. Ja terveisiä täältä Nuugan Pietarsaaren konttorilta, että meillä on aika pimeä marraskuinen tausta, jo niin aurinkoinen tausta kuin tuolla siellä Karilla, mutta aurinkoisin mielin. Ollaan oltu tänään koko ilta Concordian kanssa tässä tapahtumassa. Meillä oli tässä aikaisemmin ruotsin kielellä sama
sama ohjelma ja täältä sitten kollega, meidän toimitusjohtaja Muunika oli vetämässä sitä puolta ja ennen kuin hypätään vauhtiin, niin Muunika voi tässä helsata kaikkia samalla. Ole hyvä, Muunika. Hei hei! Mä istun tää ihan Villen vieressä. Olen mukana tänään. Kyllä. Eli ollaan täältä kahden henkilön voimin ja tosiaan mun nimi on Ville Hautala ja toimin sitten erilaisissa asiantuntijatehtävissä Nuugalla, lähinnä liiketoiminnan kehittämistä ja taloushallinnon tehtäviä, ja olen ollut mukana perustamassa Nuugaa, ja 2016 aloitettiin ja samalla polulla ollaan tällä hetkellä. Siinä lyhyesti tausta ja hypätään illan aiheeseen. Elikkäs arvonmääritys on siis aiheena ja lähdetään tästä liikkeelle. Elikkä vielä lyhyesti tässä oli äsken esitellyt henkilöt, ja Muunika Alskog on siis meillä, toimii Nuugan toimitusjohtajana ja mä oon sitten konsultin nimikkeellä tässä eri tehtävissä. No niin, ja lähdetään liikkeelle ihan perusasioista, eli ei ole kahta samanlaista yritystä tai ostajaa, eikä myöskään kahta samanlaista omistajan vaihdosta. Ja tässä kannattaa muistaa se, että kun mietitään yrityskauppaa tai liiketoimintakauppaa, niin kyseessä ei ole oikeastaan yhtään sen kummempi asia kuin minkään muunkaan asian ostaminen tai myyminen, että kannattaa lähestyä sitä sille hyvin kansanomaisesti ja helpolla tavalla, että ei tee siitä kovin vaikeaa, että eihän sen arvon löytäminen ole ikinä helppoa missään muussakaan, että autokaupoissa ja asuntokaupoissa ne näkemykset eroaa myyjällä ja ostajalla aika vahvasti yleensä muutenkin, niin tässä yrityskaupassa ja liiketoimintakaupassa se on sitten, niin kuin Kari tuossa alussa jo totesikin, niin myyjällä omat näkemykset ja ostajalla on omat näkemykset, mutta sen avuksi sitten tietenkin löytyy työkaluja, että miten sitä arvonmääritystä voi lähteä lähestymään ja millä tavoin sitten päästään lähemmäs sitä yhteistä ymmärrystä siitä hinnasta. Ja ostajan myyjän tietenkin tähän lähestymistapaan vaikuttaa esimerkiksi heidän elämäntilanne, voi vaikuttaa siihen kokemus, mikä on tausta, ikä tai joku muu tekijä, mikä vaikuttaa tähän lopulliseen hintaan. Että, ja tämä elämäntilanteen huomioiminen on siinä mielessä olennaista, että se voi taas sitten vaikuttaa merkittävästikin siihen, että miten ostaja ja myyjä näkevät sen hintaeron, että riippuen mistä taustoista kumpikin tulee ja miten sitä asiaa lähestyy. Ja kauppa voi sisältää esimerkiksi ihan omanlaisia ehtoja, kaksi eri kauppaa, vaikka ne suoritetaan osakkeiden myynti myyjältä ostajalle, niin siinä voi olla omia ehtoja, ja liiketoimintakaupassa voi olla ihan omanlaisia ehtoja, että näitä ei ole sillä lailla niin sanotusti kiveen hakattu, että yhtä sapluna ei tarvitse noudattaa, vaan voi soveltaa ja tuleekin soveltaa, että löytyy semmoinen sopiva ratkaisu sekä ostajalle että myyjälle. Ja sitten kauppa voidaan tehdä myös niin kuin esimerkiksi tietyssä taloudellisessa tilanteessa, että kansantaloudellinen tai maailmantaloudellinen tilanne voi olla tietty ja sillä voi olla vaikutusta hintaan, eli yrityskaupat on niin markkinoiden alaisia niin kuin kaikki muutkin hyödykkeet ja palvelut, että ei se sen kummempaa ole. Ja yrityksen arvo riippuu yrityksestä itsestään, ympäröivästä maailmasta, ostajasta ja lukuisista muista tekijöistä, jotka liittyy näihin edellä mainittuihin. Eli arvo vaikuttaa siis monet yrityksen ulkoiset tekijät, mutta hyvin pitkälle se arvo määritellään sen mukaan, mitä
ostaja siitä tulevaisuudessa saa. Eli aina kun ostetaan jotain ihan mitä tahansa tavara tai palvelu, niin sehän ostetaan tai siitä maksetaan sen vuoksi, että se tuottaa meille arvoa sitten siinä ostohetkenä tai tulevaisuudessa, niin ihan sama juttu on sitten yrityskaupassa kanssa. Mutta ehkä tässä alussa se tärkein viesti on kuitenkin se, että ei ole tavallaan yhtä oikeaa tapaa laskea yrityksen arvo silloin, kun kauppa tehdään niin sanotusti todellisessa markkinatilanteessa toisistaan riippumattomien osapuolten välillä. Ja se on tärkeä muistaa myös, että silloin kun puhutaan markkinaehtoisesta hinnoittelusta, niin silloin tehdään kauppaa toisistaan riippumattomien osapuolten välillä, ja se tarkoittaa sitä, että ei ole tämmöisiä esimerkiksi lähipiiriyhteyksiä tai ei olla muuten muissa sidoksissa sitten niin kuin ostaja ja myyjä keskenään, että ei tule tämmöisiä niin sanottuja hinnan vääristymiä sitä kautta sitten. No joo, poraudutaan vähän syvemmälle sitten ja mietitään, että mitä tässä yrityksen arvonmäärityksessä, minkälaisia tekijöitä siinä yleensä huomioidaan. Niin kuin tuossa äsken tuli selitettyä, että moni tekijähän siihen vaikuttaa, mutta jollakin tavalla sieltä aina kuitenkin löytyy sitten ne avaintekijät, joilla on se kaikista suurin vaikutus siihen arvon määritykseen ja yhtenä tärkeänä tekijänä on tietenkin se ansaintakapasiteetti, eli mitä se ostokohde tuottaa tulevaisuudessa sitten sille ostajalle, eli tulevat kassavirrat. Ja se, mitä yrityksen odotetaan tuottavan tulevaisuudessa, niin se voi olla se tärkein tekijä, joka vaikuttaa hintaan, jos ostetaan esimerkiksi valmis liiketoiminta. Sekin voi tietenkin näyttää monella eri tavalla, mutta yleensä se tulevaisuuden tuotto-odotukset on se olennaisin tekijä. Ja tulevaisuuden odotukset taas puolestaan perustuu osittain historialliseen kehitykseen, että voidaan näyttää toteen, että tämmöistä kannattavuutta tässä nyt on ollut, ja sitten tämän historiallisen kehityksen perusteella arvioidaan taas puolestaan sitten tulevaa. Ja tulevaisuuden arvioinnin perustana tai jopa luotettavana perustana voi sitten taas pitää esimerkiksi pitkiä yhteistyösopimuksia, tilauskantaa tai jotain muuta tämmöistä sitoumusta asiakkaiden suuntaan, joiden perusteella sen toiminnan voidaan olettaa jatkuvan. Eli mitä enemmän on tavallaan niin sanottu hakattu kiveen ja lukittu sopimusten avulta tulevia kassavirtoja, niin sitä varmempaahan se on silloin ne tulevat kassavirrat. Ja sitten yrityksen varat, sehän tarkoittaa käytännössä omaisuutta, eli siihen arvo vaikuttaa myös sitten mahdollisesti siihen kauppaan ne sisältyvät varat, jotka voi olla käytännössä sitten koneita tai rakennuksia tai maa-alueita tai sijoituksia tai ihan puhtaasti rahaakin. Yleensä esimerkiksi liiketoiminnassa ei taas kaupan mukana osteta sen ostettava liiketoiminnan kassaa eikä myyntisaamisia, ja tällaisessa tapauksessa niillä taas ei ole sinänsä vaikutusta, mutta sitten taas on hyvin tavanomaista, että koneita ja kalustoa ja varasto esimerkiksi siirtyy ja niillä on sitten taas oma arvo ja näiden siirtyvien omaisuusarvojen arvostamisessa voitaisiin sitten, jos ei se ole helposti todennettavissa eikä tasearvo ole luotettava jollakin tapaa, niin voi käyttää ulkopuolista tämmöistä objektiivista arvioijaa, niin saadaan taas sitten ulkoista näkemystä siihen, että minkälaisesta arvosta sitten onkaan kyse. Sitten käyttöpääoman tarve, tavallaan sekin tulee huomioida, että jos toiminnan laatu on sellaista, että se toiminta tarvii pyöriäkseen suurta käyttöpääomaa,
omaa, niin sillä voi olla myös vaikutukset hintaan, ja sehän tarkoittaa suurempaa riskiä, ja se voi olla, se on sitten hyvin tyypillinen myös sitten toimialoille, että jos on vaikka valmistavaa teollisuutta ja tarvitaan suuria varastoja, niin se on yksi tämmöinen esimerkki. Ja sitten aineeton pääoma, mikä on sitten vähän jännempi juttu, että sillä ei olekaan oikeastaan sitten minkäänlaista arvoa siellä taseessa, vaan se on sitä näkymätöntä arvoa, mikä on tullut taas sitä sen osaamisen ja sen yrityksen rakenteiden ja tietämyksen ja sen panostuksen kautta, että sillä on myös sitten merkittävä osuus siihen tietyissä tapauksissa siihen arvon muodostumiseen, koska mitä tavallaan valmiimmat prosessit ja yksityiskohtaisemmin mietityt nämä toimintatavat, niin sitä helpompi sitä toimintaa on tavallaan jatkaa. Ja se aineeton pääoma koostuu niin kuin käytännössä, sen voi ryhmitellä ihmisiin, tekemiseen ja suhteisiin. Ja tästä tulee oma slaidinsa sitten, niin pureudutaan siihen pikkusen syvemmälle. Sitten tämä nykyisen omistajan rooli, niin kuin aikaisemmin mainittiin, niin se kauppa tehdään ostajan ja myyjän välillä, ja heidän omat lähtökohtansa ja ominaisuutensa taas vaikuttavat tähän myyntitarjoukseen ja ostotarjoukseen, niin se on huomioitava, ja sitten sen omistajan rooli tavallaan ja tietotaito siitä, että miten sitä on pystytty siirtämään eteenpäin ja kuinka riippuvainen se liiketoiminta on siitä myyjästä tai sen myyjän läsnäolosta, niin sillä on sitten kans olennainen vaikutus siihen kaupan arvoon. Ainakin tulisi olla, jos sanotaan näin, että se on yksi sellainen kohta, mitä kannattaa tarkastella. Ja toimiala tietenkin vaikuttaa asiaan, että tietty toimiala voi olla esimerkiksi voimakkaassa kasvussa, jolloin sen alan arvonmäärityksiin voi kohdistua taas enemmän odotuksia kuin toisiin toimialoihin. Ja esimerkiksi toimialakohtaisia vakiintuneita tapojakin löytyy, miten tiettyjä yhtiöitä tai toimialoja arvostetaan. Että siellä löytyy tämmöisiä toimialakohtaisia mekanismeja, millä arvostetaan yrityksiä, niin niiden laskentatavat sitten, jotka on vakiintunut, ne voi vaikuttaa siihen yrityksen arvon määritykseen. Ja sitten jos mietitään tätä toimialaa, niin esimerkiksi tämän koronan vuoksi tietyt toimialat on kärsineet hyvin paljon menekin vähentymisestä ja ihan suorastaan menekin häviämisestä, totaalisesta häviämisestä, niin sitä kautta tietyt toimialat on sitten taas tullut vähemmän kiinnostaviksi, ja se vaikuttaa sitten ainakin tällä hetkellä hintoihin. Sitten markkinat ja kilpailijat, tosi tärkeä juttu, ja yleinen markkinatilanne ja kilpailutilanne, niin ne vaikuttaa sen määritettävän kohteen toimintaympäristöön ja sitä kautta myös arvoon. Esimerkiksi tietyllä alueella kilpailutilanne voi olla kova, vaikka jollain maantieteellisellä alueella, jonka perusteella taas siinä markkinassa toimiva yritys ei välttämättä ole kovin houkutteleva, jos siellä on hintakilpailua ja hinnat on dumpattu alas. Ja tämä voi taas puolestaan vaikuttaa siihen, mihin hintaan se kohde saadaan kaupaksi. Eli ei kannata myöskään, kun valmistautuu yrityskauppaan, niin aliarvioida niin kuin tämmöisen markkina-analyysin tai markkinatutkimuksen tekemistä ja tekemällä sitten ihan tämmöinen kilpailija-analyysikin, että jos tulee ihan uuteen toimialaan, niin kannattaa tutustua markkinoihin ja kilpailutilanteeseen, niin tietää sitten, mihin laittaa sitten rahansa kiinni ja mitä riskejä siinä sitten samalla ottaa. Kyllä. Sitten käydään vielä vähän läpi tätä aineetonta pääomaa.
Eli tämä on mielenkiintoinen asia siinä mielessä, että sillä tosiaan ei ole siellä taseessa mitään arvoa, mutta sillä on suuri merkitys taas siihen, että miten se yritys pystyy pärjäämään siinä toimintaympäristössään, kuinka helppoa sen liiketoiminnan haltuunottaminen on ja minkälaisia edellytyksiä sillä uudella jatkajalla on sitten toimia. Eli jos katsotaan ihan rakenteellisesti, niin aineeton pääoma voidaan jakaa inhimilliseen pääomaan, joka koostuu henkilöstöstä, henkilöstön osaamisesta ja tietämyksestä, puhutaan yleensä know-howsta, eli siellä on henkilöstöä, jonka koulutukseen on ja osaamiseen panostettu, niin hehän ovat sitten ihan avainroolissa siinä, kun se yritys toimii, että jos ei ole osaavaa henkilöstöä, niin yleensä ei ole sitten edellytyksiä liiketoimintaankaan. Että toinen vaihtoehto on aloittaa puhtaalta pöydältä uudella henkilöstöllä, ja siinä on sitten työtä saada kaikki koulutettua, jos se onnistuu sitten lainkaan. Ja sitten tämä niin sanottu rakennepääoma, niin siihen luetaan yleensä tämmöiset kaikki järjestelmät. Ei välttämättä tarkoiteta tietojärjestelmiä, vaan ihan tämmöisiä yrityksen toimintatapoja, että miten on järjestelty toiminta, johtamisjärjestelmät, erilaiset prosessit, että miten esimerkiksi tilaustoimitusprosessi näyttää, kuinka läpi se on mietitty, onko se dokumentoitu, kuinka hyvin sitä on tehostettu. Sitten yrityksen kulttuuri, sekään ei tule ilmaiseksi, että jos ostetaan liiketoiminta, jonka arvoihin on kuulunut esimerkiksi hyvään yrityskulttuuriin panostaminen, niin sekin on semmoinen asia, mikä kannattaa huomioida. Arvot, sitten ilmapiiri, ja jos mietitään esimerkiksi tämmöisiä sertifiointeja kuin Great Place to Work ja muut vastaavat, niin niillä on tiettyä arvoa kans sitten jopa asiakkaille, että asiakkaat voi arvostaa sitä, että toimitaan tietyllä tavalla, voi olla eettisiä arvoja tai jotain muuta, niin kaikki tämmöinen vaikuttaa sitten siihen aineettomaan pääomaan, jota ei näy siellä taseessa. Ja sitten patentit, tavaramerkit ja muut vastaavat, niin niillä on myös sitten tietty arvo. Ja suhdepääoma sitten, niin se taas pitää sisällään suhteet asiakkaisiin ja kaikkiin muihin sidosryhmiin, että ilman näitä suhteita, niin eipä siitä liiketoiminnan harjoittamisesta juuri mitään tule, että se asiakasrekisteri ja ne suhteet ympäröivään maailmaan, niin ne on myös avainroolissa. Eli jos katsotaan sitä liiketoimintaa, että jos verrataan sitä johonkin, niin se on vähän niin kuin, että koneet ja kalusto ja muu tämmöinen aineellinen on niin kuin sitä aineellista niin kuin muutenkin maailmassa, ja sitten on tämä henkinen puoli, eli aineeton pääoma, niin se voi vaikka ihmisen ruumiiseen ja mieleen sitten vaikka verrata, jos sen haluaa näin sanoa, että jos ei siellä ole minkäänlaista pähinää siellä kropan sisällä, niin eipä siitä paljon juuri mitään tule. Eli siinä mielessä tämä aineeton pääoma on tosi tärkeä juttu. Ja yrityskaupan kannalta, mitä pidemmälle tämä aineeton pääoma on viety ja varsinkin tuo rakennepääoma, niin sitä helpompi sen ostajan on sitten jatkaa sitä toimintaa. Eli se on käytännössä hypätä niin sanotusti ohjaajan puikkoihin ja jatkaa sitten sitä toimintaa, kun on pelisäännöt selvillä. Vielä tästä nopeasti, että yhtenä esimerkkinä näin digitalisaation aikana, niin kun ympäröivä maailma odottaa enemmän ja enemmän digitaalisia palveluita yrityksiltä, niin yrityksiin kohdistuu paineita saada omat prosessit ja palvelut enemmän digitaaliseksi, niin yrityksen arvomäärityksen kannalta digitaalisella kypsyydellä voi olla kovinkin suuri vaikutus, että jos verrataan tämmöistä digitalisoitua yritystä sitten vähän manuaalisemmin toimivaan, niin kyllä sillä digitaalisesti toimivalla on paremmat mahdollisuudet toimia sitten ympäröivässä maailmassa, ja se voi vaikuttaa siihen yrityksen arvoonkin. No niin, siirrytään varsinaisiin näihin muodollisiin arvostusmenetelmiin sitten, että niin kuin on tullut esiin, niin
sen ei tarvitse olla muodollista, mutta kun mennään näihin muodollisiin arvonmääritysmenetelmiin, niin silloin me saadaan tämmöiset yhteiset pelisäännöt, ja me ollaan koottu niistä tähän substanssiarvo, tuottoarvo ja käypäarvo. Ja näitä menetelmiä voi käyttää yrityksen arvoa määritettäessä, kun kauppaa tehdään, niin kuin aikaisemmin mainittiin, kahden toisistaan riippumattoman osapuolen välillä, mutta myös verohallinto tuntee nämä käsitteet. Eli verohallinnon määrittelemiä arvostusmenetelmiä käytetään silloin, kun yritysomaisuus siirtyy esimerkiksi lahjana, perintönä, työsuhde-etuutena tai sitten kauppa tehdään esimerkiksi minimihintaan osapuolten välillä, jotka ei ole toisistaan riippumattomia, esimerkiksi perheen sisällä tai konsernissa. Ja tästä verohallinto on julkaissut ohjeen varojen arvostaminen perintö- ja lahjaverotuksessa, missä nämä arvostusmenetelmien käyttö on määritelty. Mutta me käsitellään nämä kolme tässä nyt tänään, eli substanssiarvo, tuottoarvo ja käypä arvo. Ja jos mennään substanssiarvoon, niin tämä on ehkä se helpoin arvostusmenetelmä, ja se perustuu yrityksen helpoin versio on, että se perustuu yrityksen taseeseen, eli saadaan suoraan laskettua tämä arvo yrityksen taseesta ihan tilinpäätöksestä tai sitten välitilinpäätöksestä, ja periaatteena lähtökohtana tässä on se, että substanssiarvo on varallisuus miinus velat, eli niin sanottu velaton varallisuus. Ja yksinkertaisimmillaan tosiaan se on sieltä yrityksen taseesta otetaan tämä vastaavaa puoli, eli omaisuus, missä on käyttöomaisuus ja vaihtoomaisuus rahoitusomaisuus, ja siitä omaisuudesta sitten vähennetään velat ja siitä saadaan sitten tämä substanssiarvo. Eli jos otetaan tämmöinen kansanomainen esimerkki tähän, niin jos yksityishenkilö omistaa talon ja sen arvo on 150 000 euroa ja velkaa on jäljellä 100 000 euroa, niin se on 150 000 miinus jäljellä oleva velka, niin nettoarvohan on siinä. Eli ihan samalla periaatteella, että omaisuus miinus velat. Ja sitten tässä substanssiarvossa on kuitenkin semmoinen pieni juttu, että voidaan arvostaa just näitä tiettyjä taseeriä käypään hintaan. Eli jos siellä on vaikka sijoitussalkku siellä omaisuuspuolella, niin se tulisi kyllä sitten arvostaa siihen markkinahintaan. Ja toinen esimerkiksi kiinteistöt, sitten niiden osalta voidaan käyttää vähän eri arvostusperiaatetta kuin sitä tasearvoa, että se kannattaa muistaa. Mutta lähtökohtaisesti tasearvot ja hyvin simppeli arvostusmenetelmä. Mutta tämä onkin sitten se yleensä se minimihinta, että tässä ei sitten tavallaan huomioida hirvittävästi niitä tulevaisuuden odotuksia, että tämä on se yrityksen taloudellinen tilanne päivänä X, ja siitä lasketaan arvo, ja se on sillä selvä sitten. No joo, sitten mennään tuottoarvoon, ja tässä onkin sitten enemmän tulevaisuuden odotuksia, ja tuottoarvo perustuu yrityksen tulevaan tuottavuuteen. Ja tämä on siis semmoinen arvostusmenetelmä, jota voidaan käyttää ihan niin kuin tässä riippumattomien osapuolten välillä, tai sitten jos tulee tämmöinen esimerkiksi lähipiiritilanne, niin hakemalla sitä tuottoarvoa sitten siihen verohallinnon määrittelemään arvonmääritykseen. Eli verohallinnon ohjeen mukaan tämä tuottoarvo lasketaan ainoastaan aikaisempiin vuosiin perustuen, koska se taas riittää verotuksen näkökulmasta, kun ei ole muuta luotettavaa tapaa arvioida tulevaa, mutta sitten taas siellä niin sanotulla vapaalla markkinapuolella, niin tässä voidaan käyttää sitten
tuottoarvoa laskettaessa, niin myös niin kuin tulevia estimoituja vuosia, että jos on niin kuin näkymät perustellusti paremmat tai huonommat, niin sitten sitä kannattaa oikaista kuitenkin. Ja lähtökohta nyt tässä esimerkissä, mitä meillä on, jos puhutaan tästä verohallinnon menetelmästä, niin se on käytännössä otetaan 3 edellisen vuoden tilikauden tulokset, lasketaan niiden keskiarvo ja jaetaan se 3 edellisen vuoden tulosten keskiarvo 15%, joka on verohallinnon ennalta määrittelemä tämmöinen pääomituskorkokanta, joka on 15, niin se kaava menee näin, että se 3 edellisen vuoden tai tilikauden tuloksen keskiarvo jaetaan 0,15 ja sitten siitä saadaan se tuottoarvo. Eli tämäkin on hyvin kaavamainen menetelmä ja tämä on yksi tapa laskea tämä tuottoarvo. Ja näissä tulosten laskennoissa sitten tulee myös muistaa sitten mahdolliset oikaisut, eli jos on tämmöinen tilanne esimerkiksi, että siellä on omistaja nostanut tavallaan markkinapalkasta poikkeavaa palkkaa, joka on esimerkiksi alempi kuin markkinapalkka, että omistaja on keskittynyt sinne osinkoihin sitten enemmän, niin sitten kun lasketaan näitä tuloksia, niin se pitäisi oikaista semmoisella niin sanotulla markkinapalkalla. Eli kaikki tämmöiset poikkeukselliset erät tulisi huomioida siellä, että saadaan mahdollisimman realistinen kuva siitä yrityksen tuloskehityksestä. Ja näissä kannattaa sitten, kun tulee näitä oikaisuja, niin käyttää asiantuntija-apua, että ne oikaisut saa sitten luotettavalle tasolle. Ja 15% on tosiaan se verohallinnon määrittelemä prosentti, ja se on verohallinnon käyttämä prosentti, mutta sitten jos mennään tänne vapaalle markkinapuolelle, niin siinä voi sitten miettiä sitä kautta, että mitä matalampi riski, niin sitä pienempi prosentti ja sitten päinvastoin. Mutta tämä on yksi tapa, ja tässä on tuottoarvon periaate. Ja sitten jos katsotaan vielä mistä se 15% tulee, niin se tulee sieltä verohallinnon ohjeesta, missä on määritelty myös muiden omaisuuserien siirtyminen niin kuin lahjana tai perintönä, mutta yritysomaisuuden siirtymiseen käytetään 15% pääomitusprosenttikantaa. Ja sitten jos otetaan ihan rautalanka-esimerkki tästä substanssiarvosta, niin tässä on Stiinan leipomo, joka on tehnyt taseen per viimeinen joulukuuta 2019, ja heillä on siellä vastaavaa puolella koneet, varasto- ja myyntisaamiset. Heillä nyt ei ole kassaa tässä tällä hetkellä ollenkaan, kun vaan myyntisaamiset ei ole vielä kotiutunut, mutta jos olisi kassa, niin kassakin olisi tässä mukana. Sitten siellä taseen vastattavaa puolella on vieraspääoma, joka on pitkäaikaista ja lyhytaikaista, ja sieltä ne sitten vaan poimitaan nämä arvot taseesta, eli taseen vastaava puoli kokonaan on ne varat 127 000, ja siitä vähennetään velat 65 000, ja näin meille jää netto se 62 000 sitten tässä esimerkissä. Ja tässä on sitten helppo muistaa sekin, että pääoma osakeyhtiöissähän on yleensä oma pääoma taseessa vastaa varojen ja velkojen erotusta, niin se on käytännössä substanssiarvo yleensä sitten se oma pääoma, mitä sieltä taseesta löytyy. Eli tämä oli substanssiarvo. Sitten jos otetaan esimerkki tuottoarvosta, se oli se 3 edellisen tilikauden tulosten keskiarvo, joka pääomitetaan sillä 15% korkokannalla. Eli Stiinan leipomo on tehnyt tämmöiset tulokset 3 viime vuodelta. Siellä on 55 000, 94 500 ja 13 950. Ja niiden keskiarvo on sitten vajaa 55 000, eli tuo 54 483, ja se jaetaan yksinkertaisesti sitten 0,15, ja siitä saadaan sitten toi
tuottoarvo. Ja jos tuo tuntuu epäselvältä, että mikä tuo nyt on tuo pääomitusverokanta, niin se kannattaa ajatella näin, että jos yrityksen hinta on nyt sitten tämä tuottoarvo, eli 363 000 euroa ja 222 euroa, niin tavallaan se tuottoarvo tarkoittaa sitä, tai se pääomitusverokanta sitä, että tässä lähtökohtaisesti tai teoriassa saadaan sitten 15, lasketaan, että saadaan 15% tuottoa tälle ostohinnalle. Eli se kannattaa miettiä sitä kautta, niin ehkä se sitten tavallaan niin kuin konkretisoituu helpommin. Eli ostohinnan päälle sitten lasketaan 15%, niin se on sitten se keskimääräinen 3 vuoden tulos. Se oli tuottoarvo, ja sitten jos katsotaan käyvän arvon menetelmää, niin käypä arvo on sitten siinä joudutaan vertailemaan tätä tuottoarvoa ja substanssiarvoa, ja se menee seuraavasti, eli jos tuottoarvo on suurempi kuin substanssiarvo, eli tuottoarvo oli se tuloksen kautta laskettava, jos se on suurempi kuin se substanssiarvo, eli taseesta, niin käypä arvo on substanssiarvon ja tuottoarvon keskiarvo. Eli silloin huomioidaan molemmat, jos se tuottoarvo on suurempi. Ja jos substanssiarvo on sama tai suurempi kuin tuottoarvo, eli se tasearvo on suurempi, niin käypä arvo on silloin se substanssiarvo. Eli tässä nyt katsotaan molempia ja huomioidaan sitten se omaisuus ja sitten tuottoarvo, että katsotaan niiden perusteella, kumpi on suurempi. Ja tämä on siis nimenomaan nyt sitten se verohallinnon käyttämä menetelmä. Ja osakkeiden käypä arvo saadaan sitten jakamalla yrityksen käypä arvo yrityksen osakkeiden lukumäärälle. Eli jos halutaan jakaa se koko osakekannan arvo, tai siis jos halutaan selvittää arvo per osake, niin mehän saadaan sitten osakekohtainen käypä arvo jakamalla se arvo osakkeiden, ulkona olevien osakkeiden lukumäärällä. Eli tuottoarvo plus substanssiarvo on tässä esimerkiksi 425 000, ja se jaetaan 2:lla, eli keskiarvo, niin silloin me saadaan tämä verohallinnon määritelmän mukainen käypä arvo. Näin. Ja sitten jos mennään tähän tämmöiseen niin kuin perintöesimerkkiin, niin yrityksen arvo, se määritellään tuolla edellä mainitulla tavalla, jos yritys säilyy kuoleman jälkeen kokonaisuutena ja se toiminta jatkuu. Mutta jos mietitään sitten ihan oikeata elämää, niin perintönä saadun yrityksen toimintahan voi muuttua olennaisesti sen kuoleman jälkeen, ja toiminta voidaan lopettaa tai se voi rajoittua huomattavasti. Ja tämmöisessä tilanteessa sitten käytetään kevyempää arvonmääritystä, eli substanssiarvoa. Ja sitten tämä arvonmääritys henkilöyhtiöissä on avoimissa yhtiöissä ja kommandiittiyhtiöissä ihan periaatteen niin tasolla sama. Eli lähtökohtaisesti voidaan katsoa tuottoarvo ja substanssiarvo, ja sitten miten se määrittyy yhtiömiehille, niin se määrittyy sitten näiden yhtiösopimusten ja siirtoasiakirjojen mukaan. Eli kommandiittiyhtiössä äänettömän yhtiömiehen osuudet arvostetaan sen pääomasijoituksen mukaan, ja vastuullisten yhtiömiesten osuus suhteellisten osuuksien mukaan jäljellä olevista nettovaroista. Tosiaan se kannattaa muistaa, että lähtökohtaisesti yhtiömuodosta riippumatta arvostusperiaatteet samat, ja liiketoiminnasta ja sen tulevista kassavirroistahan on kyse. Eli se kannattaa pitää mielessä. Ja sitten omistajan vaihdos kannattaa aloittaa ajoissa, eli se valmistautuminen on tärkeässä roolissa. Eli jos mietitään esimerkiksi sitä aineetonta pääomaa, niin kaikki semmoisten asioiden laittaminen kuntoon, verosuunnittelu ja muut
tekijät niin ehtii huomioida silloin, kun valmistautuu, että tota, yleensä jos tota, tavallaan pitää koko ajan mielessä sen, että joskus tämmöinen asia voi tulla ajankohtaiseksi ja ottaa rutiiniksi pitää asiat kunnossa, niin on tavallaan tämmöinen, voi pitää tämmöisen niin sanotun myyntivalmiuden koko ajan päällä, mikä on aika optimaalinen, mutta tota, tietenkin prioriteetit voi olla liiketoiminnassa yleensä jossain muualla, mutta jos se miettii sen aineettoman pääoman ja sen rakennepääoman kautta, niin se on hyvä semmoinen ohjaava keino. Otetaan sitten vielä tämmöinen yksi arvonmääritysmenetelmä, eli tässä on edelleen Stina Leipomo, jossa tuota, arvonmääritys tehdään nyt sitten kahden tai ostajan toisistaan riippumattomien osapuolten välillä, ja käytetään tämmöistä klassista arvonmääritysmenetelmää, missä otetaan liiketulos arvonmäärityksen perustaksi, ja tuota, sitten sille käytetään kerrointa 5, eli käytetään liiketulosta 5 vuodelta tämmöisenä arvonmääritysperusteena, ja tämä on aika perinteinen tapa, riippuu tietenkin toimialasta, ja tota, niin kuin aikaisemmin sanottiin, niin tietyillä toimialoilla on vakiintuneita tapoja, ja ne, jotka tekee paljon arvonmäärityksiä, niin heillä on sitten jopa toimialoilta voi olla tämmöistä tietokantaa, missä on sitten näitä kertoimia vähän niin kuin tilastoitu, niin siellä niitä voidaan käyttää hyväksi, että joillakin toimialoilla tuo liiketulos tietyiltä vuosilta voi olla pienempi, että se otetaan vaikka 4 vuodelta, ja joilla se voi olla tavanomaisempi, että se on 6 vuodelta, mutta tämä 5 vuotta on semmoinen aika, voisi sanoa, että ehkä tavanomaisin ja tota, niin hyvin käytetty määritelmä. Ja, eli liiketulos tässä tapauksessa Stina Leipomon, heillä on yksi tuota tilikausi, joka on niin sanotusti vahvistettu, eli tuo 2019, 2020 on tehty estimaatin perusteella, ja sitten nuo tulevat vuodet on sitten taas budjetoitu. Ja tässä voi sitten miettiä, että no miksi nyt sitten on näin tehty, niin tota, jos hypätään takaisin tänne Stinan Leipomon aikaisempiin vuosiin, niin täällä nähdään, että tulos on ollut tuota merkittävästi korkeampi 2007 ja 2018, ja tota, ollaan sitten todettu, että siellä on tapahtunut toiminnassa jotain olennaisesti muuttunut sillä tavalla, että nuo 17 ja 18 ei enää vastaakaan sitten sitä tuota niin nykyistä ja tulevaa liiketoimintaa, niin silloin se kannattaa tehdä niin kuin perustaa arvioihin ne liiketulokset ja laskea sitten se arvo sitä kautta. Eli tässä esimerkissä otetaan liiketulos tuota perustuen menneisiin ja tuleviin vuosiin, ja sitä kautta sitten saadaan tuota arvo tälle tuota yritykselle tai liiketoiminnalle. Sitten miten se lopullinen myyntihinta määritellään, lopullinen myyntihintahan riippuu täysin siitä, että mitä se pitää sisällään se kohde, ja sitten myös miten se luovutus tapahtuu. Eli esimerkiksi osakeyhtiöiden osalta niin voidaan myydä kaikki osakkeet tai tota kokonaan tai osittain, tai sitten voidaan tehdä liiketoimintakauppa. Ja tässä kannattaa sitten miettiä sitäkin, että kun ostaja ostaa yrityksen osakkeet, niin silloinhan ostetaan juridinen henkilö, ja sillä juridisella henkilöllä on sitten omat vastuunsa, jotka ei mihinkään sieltä häviä, että sitä ei yleensä sitten osakekaupassa lähdetäkään mitenkään rajoittamaan niitä vastuita, vaan siirtyy se osakeyhtiö sellaisenaan, ja siellä pysyy ne vastuut sellaisenaan, kun ne on siellä ollut. Ja ne vastuut voi olla ihan sitten, mietitään taseesta velkoja, voi olla lupauksia tai voi olla reklamaatiota, piileviä reklamaatiota tai jotain tämmöisiä, ja ne tulee sitten mukaan siinä, kun myydään osakkeet. Mutta sitten jos tehdään liiketoimintakauppa, eli myydään vaan se liiketoiminta, niin tuota, silloin pystytään rajaamaan, että mitä siirretään ja mitä ei siirretä. Eli tuota, silloin voidaan ostaa niin sanotusti liiketoiminta, vaikka tavaramerkkiä, koneet ja laitteet, ja pystytään jatkamaan niin sanotusti puhtaalta pöydältä sitä liiketoimintaa.
Sitten voidaan ostaa vaikka vaihto-omaisuus kokonaan tai osittain, käyttöomaisuus kokonaan tai osittain, aineettomat oikeudet tai pelkkiä sopimuksia. Eli tässä kannattaa muistaa se, että pystyy ja kannattaa ja tuleekin järkevän ja tarkoituksenmukaisesti soveltaa, että miten ja mitä osia sitten kannattaa hankkia. Mutta loppukaneettina, niin se hintahan on aina sitten ostajan ja myyjän välinen sopimus, niin kuin missä tahansa kaupan käynnissä. Tietenkin, jos pois luetaan nämä lähipiirikaupat, että silloin tulee soveltaa verohallinnon ohjeita, ettei mennä alihintaan, mutta vapaassa markkinatilanteessa voidaan käyttää tiettyjä mekanismeja, että päästään ostajien ja myyjien pääsevät lähemmäs toisiaan ja lopuviimein sitten väännetään vähän kättä ja tullaan sopimukseen. Ja ei se loppujen lopuksi niin hirvittävän monimutkaista ole, mutta menetelmiä on monia ja tästä saa monimutkaista ja se kannattaa tehdä kunnolla, mutta sitä ei kannata pelätä ja siihen kannattaa varata aikaa ja käyttää myös asiantuntijoita apuna, niin hommasta tulee hyvä. Ja muistaa sen, että yritykset tekee arvokkaan se tulevaisuus, joka yrityksellä kyetään saavuttamaan, että tulevaisuuttahan siinä ostetaan ja se ostaja jatkaa sitten toimintaa, niin siihen se hinnoittelu kannattaa sitten perustaa.